Moi! Tänään on vähän eri roadtrippia, kun mennään erämaihin moottorikelkojen kanssa. Ja siellä paistamme 3 lajin dinneri näiden kanssa. Terve. Mä en ole niin paljon ajanut kelkkaa. Ne on vähän kömpelöitä ja näin. Muutama vuotta sitten piispa kysyi, jos mä haluaisin testata ja se meni näin. Mä pääsin niin kuin tyylin 10 metriä nämä kaaduin ja tää on nyt se kelkka. Ja vissiin mun pitäisi tää nyt ajaa tänään, jos mä oon ymmärtänyt oikein. Se on erittäin hieno, en mä muuta sanoa, mutta se on ehkä vähän, se on vähän niin kuin mun nemesis täällä nyt, niin toivottavasti mä tämän jälkeen oon hyvä kaveri sen kanssa. Sulla ei hirveästi tuota kelkkataustaa, niin voi moottorikelkkailla. Ja sit sä voit moottorikelkkailla ja tää on ehkä sitä ekaa kategoriaa, kun kaikki yhteenlasketut hevosvoimat varmaan joku 15. Ja ne villiorit kun päästetään tossa tänään niin kuin huimaa laukkaa, niin varmaan 30 ihan flat out. Sulla on hyvä kokemus siitä. Joo, se meni. Edellinen ennätyshän on 13 metriä. Joo. Et se ei ole hirveän anteeksi antava. Et siinä on ihan helvetin kapea raideväli ja se haluaa niin kun käytännössä koko aika vaan kaatuu. Mut se sitten tekee hauskaa, että sitä oikeasti pitää vähän ajaa. Kokeillaan miten lähtee käyntiin Vanha rouva. Kato! Ekalla. Kyllä mä oon ajanut moottorikelkaa ja vaikka mitä, mutta tää tuntuu kyllä olla vähän pelottavaa nyt, niin kuin ne sanoo, pitäisi face your fears ja nyt tän mun nemesiksen kanssa, niin pitäisi vaan yrittää tulla toimeen tänään. Tää näyttää vähän niin kuin uudemmalta. Joo. Mä veikkaan, että niin kuin, mä oon varmaan saanut se paras nyt taas. Tää on niinku tehopeli. Okei. Eli jos on 15 heppaa on kaikissa, niin tässä on 10 sitten. Tässä on 14 ja ne loput yksi on jaettu noihin kahteen. Ai vitsit, hieno ääni. Toi on aivan eri ääni kuin toinen. Tässä on nestejarru. Ai jaa. Nestelevyjarru. Näissä toisessa ei oo oikein ollenkaan. Noissa toisessa ei oo ollenkaan jarru. On niitä semmonen Bayeri jarru. Ei ne tarvii. Kun mä aloitan miettiä nyt, niin se on varmaan 10 vuotta sitten, kun mä oon ajanut viimeksi kelkkaa. Ei se nyt mitään monimutkainen ole, se on kaasu ja vissiin ei jarru, niin sit pitäis vaan kääntää. Toi on kyllä siisti. Mä veikkaan, että tää on se, mitä sä käytät eniten. En mä tolla aja paljon, mä ajan ehkä tällä. Ai sä ajat tolla? Tää on mun lemppari. Siis, Paina mitään ja mahtuu kaikki alle. mutta myös on niin kuin tää penkki. Siis tää penkki on se, mitä viimeksi niin kuin, nyt se tuntuu, että se vähän. Ehkä kiinni tai sit se on vaan jäässä. Ei voi luottaa. Jos mä muistan oikein, niin mä viimeksi, kun mä puristin, vai mitä sanotaan, ja sitten mä yritin kääntää, ja sit se vaan tuli mukaan se satula, ja mä lens selälle. Hinauskäysi on mukana. No hyvä. Yleensä jos näin lähtee kaikilla samaan aikaan, niin kaikki lähtee, mutta kaikki ei tule takas. Mut sit niitä haetaan illalla. Joo, laitetaan viimeinen käyttiin. Tää on paskin varmaan. Tää on tää käynnistys, niin se käynnistysnaru, niin se on tollanen, siinä on tuo tulppa vai valmiina, et jos tarvii, se ei huku. Okei. Vitsi, ekalla. Kaikki 3 lähti ekalla. Ja täällä on vissiin sitten joku salainen kuljetus. En tiedä, onko se makkarat siellä. Se voi olla myös jopa jotain kuvausvehkeitä. Ei voi tiedä. Nämä 2 jäbää on siis myös elokuva-alalla. Ne tekee
Ne kuvaa droneilla. Se on niiden erikoisosasto. Ne ovat myös mun kollegoja. Että mä oon paljon ollut samoilla keikoilla kuin Miika ja Piispa ja ne ovat molemmat myös ollut mukana Chase Carilla operoimassa. Saat kertoa paremmin. Eikö toi nyt ole sellainen aika legendaarinen kelkka? ET. Niin. Tuntuu, että ne just jossain piireissä. Erkki Tapani. Niin. No en mä tiedä, niin. Se voi olla legendaarinen, ei välttämättä hyvistä syistä. No siis kaikki tulee olemaan paskaa, koska siellä ei ole lunta. Joo. Ihan kaikkialla kilisee ja kolisee. On kantoja kiviä. Ihan kaikkialla. No varsinkin vetet, niin Puolik lupasit tuumottele, että me mennään silti. pysykää jäljellä. Älkää menkö koskemattomalle lumelle, koska siellä on niinku lunta ja sen alla on kiviä ja kantoja. Vaan mennään vaikka silleen ensin eka, sit tuumas on väärin, niin tuu perään. Joo, ja koko aika seurailee takaa tuli ja pysyy mukaan ja Joo. alright. No teillä on nyt juomat ja kamat mukana ja Jep. repullinen reissu mieltä. Onko? Hyvä. Kalusta valmiina. Joo. Sä oot ajanut joku 100 kertaa enemmän kuin aiemmin on. Joo. Se on uusi rekord. Joo. Eka kerta! Kaaduin äsken. Kaaduit vai? Joo. Näköjään. Jos kaatuu, niin ei siinä mitään sillai, kun se on 2 tahti ja Joo. siinä jo olisi tuore öljy voi tullut käytössä. Ja periaatteessa ainoa on, että rupeaa tulemaan bensaa tankista. Ja kelkka ei edes kaatunut. Ei mutta mun pitää hypätä pois, että se ei tullut mukaan. Joo. Mut se oli ihan nätti sellainen, mä näin sen koko tilanteen ja ihan nätti sellainen pyyllähdys. Mun mielestä mä tein se aika ammattimaisesti Se oli kuitenkin. hyvä. Totta kai kun näiden kanssa on liikenteessä, pitäisi vähän kuvata dronella samalla myös. Tehdään niin, että mä kuvaan näin, nyt näin, sit pääset testaamaan niin näet sen eron. Joo. Vedät narulla, että sä tunnet, että se ottaa kiinni. Joo. Ja sit siitä.
saakeli, näin se pitäisi tuntua. Meiltä puuttuu metri lunta. Se ehkä teki ekan oireen tuossa äsken, että kun sit vähän keventi, niin se ei niinku vaikutti, että siinä ei ole tyhjäkäyntiä. Eli olemme nyt hetken ajanut ja nyt yhtäkkiä tuli piispan Yamahassa jotain vikaa. On se vähän ikävää näin metsässä, kun ne alle -10 astetta, tai mikä se nyt on, kohta 15 astetta pakkasta ja lunta sataa, niin olisi kyllä kiva päästä sinne laavulle syömään makkaraa ja juoda kaljan. Jos se lähtee käyntiin nyt, sit mä menen tohon jäälle, vedän jotain rinkiä ehkä, tulkaa sit perään. Yritämme. Tää on se sana, mitä sä sanoit, legendaariseksi. Niin. Ai tää Yamaha-malli vai? ET. Ei takaisin. Se on vaan one way ticket. Paitsi että meillähän on oikeasti se tulppaa vain. Toivottavasti tää naru riittää. Voi vittu. On sulla väärä? Aha. Se on kyllä rehellisesti ollut ainoa asia, mikä on sattunut käteen, kun toi kein. Meillähän ei ole tulppa-avainta. Ellei täällähän tällä hanskalla kerro. Glovebox. Se on ihan hyvän näköinen. Se on just niin kuin tällaisessa kuuluu olla. Tää teki joskus tän saman. Tää hyyty. Sitten tää toimi vaan lutupohjas. Sitten mä oon ajettua tän kotiin. Ja sitten laitoin 2 vuodeksi arestiin. Ja sitten 2 vuoden arestin jälkeen tää on taas käynyt toimimaan. Eli ehkä siellä on vähän jotain skäidää kaasarissa. Heti kun tosi joutuu hiljentää niin kuin lähelle tyhjäkäyntiin, niin sit se alkaa niin kuin boaa. Ja tässäkin nyt kun mä hiljensin vähän, niin sit se niin kuin bo. Siis ei se olisi eka kaasari, mikä metsässä puretaan. Me tehtiin toissa talvena kermapurkista uudet tiivisteet. Hylätäänkö tää nyt tähän? Vai yritetäänkö? No ehkä me yritetään saada tää käyntiin ja pois täältä. Otetaanko me reki tosta matkalta? Ja mennään 2 kelkalla ja reillä. Mikä on reki? No se on niin kuin moottorikelkan traileri. No ehkä jos tää lähtee käyntiin, niin kokeillaan vielä ajaa, kun aina mitä lähemmäs me päästään, niin lähempään ollaan koti. Nyt on vielä kerran tulpat otettu pois ja nyt katsotaan jos kipinä. Joo, aika huono. Huono? Tosi huono. Ai joo. Lyödään sitä kuljetuskuntoon, jos se sattuu lähtee käyntiin. Kerran vielä nykäsen. Oho. Reppu! Mä kävin jännittämään, että osaatteko te takaisin? Mä ehkä vähän kaaduin taas. No se on hyvä. Joo, minä onneksi huomasin sieltä huomannut. Minä katsoin tänne taakse, niin Tuumas on siellä kallellaan. ET sai vähän tennaria tossa. Joutui tulee ihan helvetin kova. Nyt tehdään vaan lumityöt ja
Sit mennään taas. Piece of cakes, niin kuin Amerikassa sanoo. Aika mielenkiintoinen tapa matkustaa kyllä. Erkki Taponen laittoi vähän hanttiin. Se on ehkä ihan hyvä, että se teki sen nyt uudestaan, kun se silloin kerran teki sen ja sit se rupesi 2 vuoden arestin jälkeen toimii. Niin... Tää on meidän laavu. Ennen metsää tehty tällainen taukopaikka, että voi tulla tänne moottorikelkkojen tai kävellen tai suksilla tai ulkoiluttaa koiraa tai niin sit voi tulla tänne tekee tulet tai vaikka yöksi. Hienot systeemit on tähän rakennettu, että on hyvä tehdä kahvit ja ruuat, niin pääset kohta näkemään. Kohta joku sanoo, että tuolla pitää olla puu alla, ettei tää terä lipsaha tonne, mutta jos se lipsahtaa, niin Mut jos on se lipsahtaa. ammattilainen, niin sitten... Mulla on terotin mukana. Joo. Tässä on kato terotin tässä. Sisäänrakennettu. Oho. Ja kato. Tässä on tulus. Kaikki samassa. Kyllä. Mitä sä nyt meilat käyttää? Mä voin tehdä tuluksilla, jos sä haluat. Joo, tee. Ehkä tää on vähän märkä. Mä en osaa semmoista käyttää, niin sä voit näyttää mulle. Mulla on semmoinen tulushuijaus. 2 desilampuöljyä. Litra bensaa ja sit raapasee. Vähän kattoo muualle. Minigrip-pussi. Joo, Se on vanupuikkoja. Aa. Ei kun näit, mitä nää tyynyy. okei. Eli ne syttyy helposti. Nää syttyy ihan todella helposti. Okei. Mä voin sytyttää sulle yhden. Tää on mun huijaus. Vähän revit näin. Sitten pikkasen riiputa tohon. No joo. Se oli kyllä. Menisikö se vielä? Ei, ehkä. No, ehkä. Tää on toinen hyvä Kootamon taikahuilu. Mä alkuun pidin tätä vitsikkäänä, mutta ihan oikeesti tänkaan voi tonne kato. Nyt sitten katsojille tiedoksi, että kukaan muu ihminen, paitsi piispa, ei voi tehdä nuotion sytyttämisestä tällaista välineurheilua. Mitä päivä on mennyt, Mika? Hyvin on mennyt. Kelkan sammumista ja asioiden hajoamista voi mun mielestä niin kuin olettaakin. Jolle ihmiselle toi voisi olla pettymys ja olla silleen, että no nyt kaikki meni pieleen, kun kelkka hajosi. Olen yllättynyt, että se hajosi. Ehkä noilla vanhoilla kelkoilla, niin ei niille ehkä ajeta sen ajamisen ilosta. Tiedätkö sen takia, että se on niin kuin tehokas ja hyvä alusta ja kiva painaa reitillä, vaan ehkä se on sellainen retki, että se pakkaa eväät ja joskus tehdään lettutaikinan mukaan. Ja sitten just tää, että tekee tulet ja rauhoittuu ja keittää kahvit ja niin kautta yhden mansikkamargariita. Se mansikkamargariita, se on sellainen klassikko, niin se on sellainen niin kuin oikein leirinuotiojuoma. Ja niin kuin jos aika moni varmaan sanoo sitä, että jos joku niin kuin sopii leirinuotiolle keskelle metsää, niin se on vanha kunnon pina colada. Koska
Se on niin kuin, mistä suomalaisuudessa on kyse. Kyllä. Mutta mitä te haluaisitte syyä? Mitä te luulette, että mä oon ottanut teille mukaan? No me olemme puhunut nyt Mie. makkarasta, niin... Makkarasta me on puhuttu. Joo. On se totta, joo. Onko se joku vegimakkara vai? Kyllä täältä tulee makkaraa. Seuraava sisältää tuotesijoittelua. Aha. Kabanossi, chilisulatejuusto. Oho. Sitten enemmän maito suille, tavallinen juusto. Ja sitten enemmän espanjalaiseen makuun, pikku chorizoy. Okei. Kyllä me saa Niin. Me syödään makkarat ja Tuumakselle on vihis. Ennen kuin me en nähnyt mitään. Jos me yhtään tunnen Jani, niin seuraava pussi, mikä tuolta tulee, on giflareita. Giflareita. Onko giflari? Vähän jerkkuu. Nyt meni sekaisin. Laitetaan chorizoa. Tuumaksen piirakka. Ja se on niinku lihis, mutta ihan ilman lihaa. En mä tiedä. Mitä et tiedä? Jos se on mitään uusi suosikki, mutta... Nyt on se pääruoka. Eli makkara. Tää on kyllä paljon parempi kuin se alkuruokaa. Mä tulin tänne tänään ja mä olen vähän niin kuin, että vähän skeptinen tähän. Kyllä mä halusin mennä. Ei se ollut sitä kiinni, mutta tää kelkailu on niin kuin mulle vähän... Mä en ole niin paljon ajanut ja toi on se kelka, mikä mä oon viimeksi ajanut, se 10 metriä ennen mä kaaduin ja sai selkä kipeä. Ja sitten kun pääsi ajaa toi valkoinen, niin nyt tuli kyllä vähän semmonen fiilis, että mä haluan myös moottorikelkkaa. Saako ottaa vielä yksi? Joo. Saako ottaa... Meillä on paketillinen vielä. Mä otan saako ottaa tää? Mm. Varaudu Espanjan viettelykseen. Joo, tää on... Chorizo Espanjasta. Tää on... Ainakin sä sanoit sen aikaisemmin. Kaikki mitä mä sanon ei ole. Mm. Otetaan sellaisen. Vasta lähdetään tänne, kato. Suodatin. Aromafiltteri. Joo. Koska mulla on pullia varten voita. Tehdään voikahvia. Se mä en kyllä koskaan juonut, mutta... Näyttää nyt, että dinnerin jälkiruoka on tulossa. Nämä on varmaan liian terveellisiä muuten, niin vaihdetaan ne vielä voissa. Ai. Kyllä. Ja sit jälkiruoan lisäksi on tämmöstä voikahvia. Se oli uusi juttu. Se... Voi makkara ja voi kahvia. Joo. Sitten paistetaan voissa noin pullo. Voi. Kaikilla on suonettu. Jes kun mennään takaisin. Se mikä mun mielestä on ihan hauska on se, että tuotannoissa niin aina löytyy giflarit. Niin me olemme tottuneita elokuva-alalla aina syödä giflarit. Elokuva-alan tuottaja, jos aiot hankkia giflareita tuotantoosi, paista ne voissa. Toi joku mitä 200 kilokaloria per toi pulla. Joo. Niin sun ei tarvitse montaa syyä, että se pärjää taas monta tuntia. Joo. Me jaksamme ajaa pimeässä pois täältä. Joo, ei vittu, tää on kaasarin remontti yhtä. vielä sekin. No, pari vuotta aikaa sille. Ai meneekö se taas sinne
Jäähylle. Joo. Joo. Aha. Jotta saa sulama. No nyt on 3 lajin dinneri, tai no 2,5 syöty ja aurinko alkaa pikkuhiljaa laskea, niin pitäisi yrittää päästä kotiin ennen aurinko on mennyt ihan alas. Tämä on ollut erittäin kivaa päivää. Tämmöistä pitäisi tehdä enemmän. Just tämmöistä kaikki vaellusjuttuja on niin kivoja ja kyllä se pitäisi vaan päästä enemmän metsään ja päästä enemmän vaeltamaan, retkeilemään ja saada joku isompi kämppäri jossain vaiheessa myös. Vaikka toi Berlingo kyllä toimii. Kiitos paljon, että te olette katsonut. Toivottavasti oli viihdyttävää. Muista laittaa kanava tilaukseen ja kommentoi myös, mitä mieltä olette esimerkiksi näistä hienoista moottorikelkoista. Takko hei! Mm-hmm.